No niin, hyvää iltaa kaikille ja täällä ollaan taas hetkinen. Miksi ajat kantaa tavaraa vielä? Mä lopetin, eli mä olin varma, että kaikki oli hyllyssä, mutta ei näkö ihan kaikki vielä ollutkaan. Miksi täällä on tämmönen? Jaa, no, laitetta hyllyyn. Mä mietin vähän niinku, sä äsken niinku rupesin nauhoittamaan, niin mietin, että mitä mä tässä niinku tekisin järkevästi silleen niinku. Näyttää meitä nyt kun nyt mennä koneelle kahtomaan. Miksi täällä on nämäkin pitkin lattioita nämäkin tavarat tänne? Niin pelihetki. Mä olen tuon miettinyt sen lainan kanssa, koska tuolla lainahan meillä on. Meillä on 600 niinku velkkaa. Niin tässä on meidän kaikki niinku erät tyyliin. Sitten on tämä niinku iso laina, on 5 tunnin laina täällä, professional loan. Niin mä niinku mietin, että jos tämä ottais, mutta tässä on tietenkin sitten huono, koska se on 300 niinku tuo lyhennys. Se on niinku tosi iso lyhennys. Mä niinku mietin, että mä olisin maksanut tuon laina heti pois. Sitten olisin ottanut tuon ison lainan ja laajentanut saman tien kaupan ja ostanut pari hyllyä ja uuden lisenssin. Ja koska tuo päivä nyt niinku tavallaan summa on yli 300, niin mä en uskalla vielä ottaa ainakaan sitä. Ja minusta vähän liian kallis ehkä. Koska nyt tässä niinku tavallaan ei hirveesti tehdä edes voittoa per päivä. Jos lyötäis 300 tuohon niinku lainalyhennystä, niin nyt olisi varmaan aika pitkä, että niinku tehtäis vaan niinku tehtäis niinku käytössä niinku no maksettais velkoja koko ajan pois. Mutta mennään nyt tällä perustaktiikalla, eli hiljaa hyvää tulee. Eikö täällä muuten voita hyllyssä? On. Mutta ainakin ensi jakso oli se, että kyllä saadaan varma. Se on 100 varma. Koska tänään saadaan se laajennus tähän kauppaan. Se laajennus on sillä tavalla kiva, että sit saadaan niinku, mä en tiedä mihin päin se nyt laajentaa. Mutta veikka, että tuonne päin laajennu hirveesti, se on niinku, tai se on niinku toi mukaan se ei ole tuo palaa, vaan se olisi niinku tästä iso palaa. Tää saa toivoa, katsotaan nyt, mutta sitten kun tehdään mitään isompia hankintoja, niin ostetaan toinen hylly tässä myös. Ja meillä on nyt tässä 2 hyllyä sitten valmiina. No noin, ne ottaa sitten kauppalain tuli hyllyt vaan paikalleen. 5/5. Nyt kaikki on tavallaan valmiina. Varastohyllyt on, kaupahyllyt on. Nyt pitäisi vaan laajentaa ja saa lisää sitten kaikki kuntoon. Nyt pitää laittaa tänne tuo öljyhommeli. Noin. Ja sitten tuo valkaisuaine taas tuo. Pistäkää vähän vauhtia, hei. Pistä kun on vauhti, niin saatte niin sitten tuo palkan päälle bonukset vielä siihen. Ranskalaisia menee ihan saatanasti. Mutta me itse menen täyttämään tuon ranskalaishylly. Eikö mitähän nämä muroojahan nämä on? Juu. Terve. Niinku mä ranskalaiset niinku niin on täällä perällä, joo. Joo. Ja kaikki meni. Hieno homma. Sitten täällä oli tämä pesuaine. Kokisjuttu. Tehdäänpä nyt näin. Noin. Se nyt on hyllyssä. Tämä varmaan pullo mahtuu tänne. Noin, hyvä. Tässä on tähän latteita nuo kamat, koska näihin kai niinku tavallaan kompastunut, niin se ärsyttää. Tuohon. Pitää laittaa listaan kanaa valmiiksi tuolta. Spagetti ainakin yksi kappale. Meniköhän se tuplan? Ei, hyvä. Juustoa tarvittaan. Juusto ja maito.
Maijohin on kai noussut vielä, mitäs menen laittamaan tuo maito. Äkkiä, ettei myydä liian halvalla sitä. Joo, hyvin hitto onko laskenut. Noin. Nyt pitäis taas vähän hintoja tällä kiristellä, kun näyttää, että osa tuotteista on niinku vähän mennyt ali. Tässä kaikki on vähän yli, eikä saisi olla yhtään ali. Tuo on niinku dollari yli. Joo, ei täällä varmaan muissa hirveesti oo puutteita. Nyt täällä on kaupassa yksi hyvää niinku pöhinä päällä. Ali on nyt niinku tänne ollut kaupalla porukkaa. Mutta joo, nyt laitetaan tuo toinen, tuo bleach, ja nyt laitetaan laittamaan hylly, kun tyhjennee hyllyt. Se on kyllä kiva, kun täällä niinku kuitenkin... Täällä varastossa on kuitenkin niinku kylmätuotteita, eli mikä menee pakkaseen, ja just niinku jääkaappiin, ja täällä lämpimässä varastossa kaikki. Miettii, kun täällä maitokin, niinku lämpimässä varastossa maitokin pari viikkoa, niin voi aika piimaa olla kyllä. Eikä varmaan mitä niinku isukuumennettua maitoa, onko se vielä laitetaan ne kylmäkaappi sen jälkeen sitten. Mitä se nyt kanttaa, onko se... Kyllä perunaa. Perunatkin ihan loppu, voi saakeli tää ruukkoa. Oliiviöljy. Tää ruoalla on pirusti taas, tämä täältä menee. Nyt täällä on näköjään ihan liikaa porukkaa kaupalla. Mä en tiedä, miten mä tuukka tälleen yhtäkkiä iski, mutta... Nyt näyttää jopa, että niin kun näette, se on kasat ihan tukossa, kaksi kassaa. Eli kun kauppa laajentuu, niin pitää panostaa kolmanteen kassaan ehdottomasti. Mikä se on? Katsotaanpa, mikä se leveli piti olla siihen. Työntekijä sitten. Level 30, okei. Okay. Se ei oo pahaa. Niin kun hommattaa kassa, niin meidän pitää olla pari leveliä kassalla itse. Tästä ei homma ollenkaan työntekijä, että itse on se kassalla. Onks vihjattu yhden maitolaatikon tuonne? Noin. Riisi otti ajasta hyllystä, okei. Pastaa. Jauhoja pastaa. Joo, siitä... Niin näköjään pastahintakin on laskenut. Niinku dollarin laskenut, tämmönen pikkukusinen pasta. No ei se oo vielä paha. On niinku hyllyt kuitenkin, ei kuitenkaan hillit, mutta hyllyt huutaa tyhjyyttä. Tänne on ollut hyvä päivä kaupalla. Asiakkaiden puolesta. Niistä riisitkin on täällä ihan loppu. Ei enää tilata enää. Avataan nyt varmaan laittaa tän listaa, mutta ei voi tilata kuitenkaan. Parit riisit siitä. Sokerit on ihan loppu. Noin. Ranskalaiset, toinen jauho. No nyt ollaan kuitenkin yli 3 tonni. Ja tässä on vielä niinku kauppaankin jonoon tai niinku tänne perälle asti. Niin tuo on tosi hyvä homma. Voitais laittaa yksi maito-ostoslistaan myös. Sitten laittaa tää pasta tonne hyllyyn. Varmaan kun invaasiopäivä tänään oli nyt pelissä, ainakin tuntuu sille. Ja voi joku tietyn leveli ylittää tai joku tietyn kohan, niin sitten asiakasmäärä tietyn prosenttimäärä kasvaa. Nyt uskon, että näin on käynyt, koska ei yleensä tämmöistä ruuhkaa kyllä ollut tälle. Saatto olla tuo varastolaidun saatto triggeröä niinku porukkaa lisää. Se voi olla sillä tavalla, että se sillä tavalla peli aattelee. Että aina kun laajentaa kauppaa tai varastoa, niin sitten tulee sitä asiakasmäärä lisäystä. En tiedä, onko se näin, mutta näin voisi olettaa, että on. Ja jos tälle on, niin sitä tavallaan voisi hyödyntää sitä. Niin kuin tavallaan niin laajentaisi paljon kauppaa varastoa ja ostaisi paljon kassoja, mutta ei tuotteita homma kuitenkaan liikkoa. Täällä on kaikki meidän kaupalla niin tyhjentynyt tänään.
On kauhean oma, niin kun saa kaikki varastot niin kun täytettyä. Mä tuun se itekin niin kun likaamaan saakeli käteensä. Hyvän tuo tuonne, nämä hyllyyn myös. Eikä se eikä niinku riittänytkään, ei lähelläkään. Vata paukkuu 4 000 rikki, aika kovaa. Tämä on niinku pikku peltin roskis, niin aika paljon saa taitella pahvia, että kaikki mahtuu tuonne edes. Joo, hyllyt on tosi tyhjänä kyllä nyt. Nyt tässäkin niin me kaikki menee yhdelle kassalle. Tuokin vähän ärsyttää. Niin kahvit on tavallaan vähentynyt. Ranskalaisia ja tilaamatta öljyt. Hunaja, jutut, vessapaperit, kaikki. Ja täällä on jo niinku täys niinku ostoslista täällä valmiina. Kaikki potut on viety käsistä. No tämä kelpaa mulle ehdottomasti. Ei voiko ihmetellä vaan, että niinku miten yhtäkkiä niinku näin paljon tulee asiakkaita, mutta minkä sille voi sitten. Jos itekin tähän kassalle mennä. Tuossa työntekijä piippais meidät. No niin, päivää. Kyllä on hidasta tuo. Noin, kiitoksia paljon. Tätä asiakkaita on ollut yhtään enempää, mutta niin kuin hirveästi ollut. Tänne oli tuossa vähän ehkä enemmän. Tämä profiitti oli tosi iso. Mikä susu sugar powderi? Eikö siis on tuo? Joo, eli nyt oli sitten kauhean ruuhkapäivä tästä luvassa. On nyt tässä alussa kauheat hylytyshommat, siitä vielä pitää niin kuin laajennusten homma tehdä kohta tuossa. Niin tervetuloa seuraamaan nyt kiireistä päivää tänne. Äkkiä täytettä hyllyt, avataan kohta kauppa. Sitten voitais laajentua tuossa jakson lopussa, tehdä se kaupan laajennus vielä. Ihan just avataan kauppa. Mä oon vetänyt kaijat vähän täystä sitä hyllyjä. Aitoo. Mitä nyt tarvitaan kahvia, muroja. Eli ainakin kahvia 2 pakettia, sitten tää kultaisia hunajamuroja. 1 paperi, tai niinku paketti, sit paperi piti ottaa. Käsisaippua, samppua, molempia 1 kappale. Tuliko niitä 2 jo? Ei. Sitten voisi tuon cleanerin ottaa, kun hinta on tippunut. Katsotaanpa tätä kaupasta. Joo, hyvin hitto, kun on tippunut paljon. Kauhea droppi tullut. Sitten sininen jauho. Varmaan tuo... No, lukee, tulee toinenkin tämmönen jauho. Pastat on aivan loppu. Lukee, nyt on maksilla jo. Eikä missä saatuko 1 pasta tilattu. Nyt vielä kohta laitetaan kauppaa, niin sitten varmaan vielä lisääntyy enemmän tuo myynti. Ollaan ihan kuseessa kohta. En nyt oikeasti kuseessa, mutta... Miten se tuntuu, kun työmäärä lisääntyy yhtäkkiä tuolla tavalla? Niin, nyt se on täynnä. Sitten pastahyly onkin sitten... Täällä on ainakin 3. 3 pastaa. 1 juusto. Ainakin 5 säkkiä perunoita. Tää laatikollista. Meidän tommosen samppoon voi laittaa läpällä. Riisit on ihan loppu.
Tai mikä tämä paketti, sekin niin kuin hinta pitää kahtoa täältä. Joo, hyvin on laskenut hinnat. Voi saatana, tuo hinnanlasku ärsyttää. Nyt vauhtia. Tämän mukaan kauppa on täyttynyt ihan sen verran paljon, että voi avata ihan just kauppa. Tuo konekierrostaks on tässä, mä tökkään tuohon reunaan aina. Tavallaan tälleen tökkään, niin se on niinku ärsyttävä. Tälleen kun nopeasti tässä yrittää hyllyttää. Peruna on paljon. Sitä kyllä menneekin. Nämä hyllyt näyttää hyvälle. Paitsi että yksi muru ainakin puuttuu. Ne paketit jäi jonnekin. Mä sanon tilattu, eikö mä unohdin varmaan tältä kokonaan ne paketit. Ne vois ottaa tuossa yhden niinku tavallaan, jota ollaan rikkaita, niin yhden riisinkin täytteeks. Valkoinen limppari, sininen limppari. No vesi, miten nyt on kaikki näin tyhjänä? Munat on ihan loppu. Joo, mutta hyvän kauppa nyt auki. Meillä nyt saadaan nämä hyllyt täytettyä, ei siitä ole nyt kiinni. Mä nyt pitää saada lisää voittoa vaan niin saatanasti. Vai näet on kohta, katsotaanpa nyt tää kauppaakin. Näyttää niinku pärisimpää ja hyvältä, että on tätä linkkari nyt täyttää. No on, joo, se on täyttänyt kaikki. Vaikka se olikin pari paikkaa yhdessä kyllä tyhjinä selvästi. Mitä hittoa taas? Yhdessä oli yksi murapaketti taas. Roskiin. Näkö ja yksi limpparikki puuttuis tuolta. Se nyt ei oo niin tärkeä. Oli kyllä se on nyt niin munat täällä. Täällä on yksi munapaketti, se ei vissiin. No kyllä se nyt riittää. Vai riittääkö? Oli niitä kaksi. Mutta ainakin tuo maitohomma, se on lopussa. Sitten mä toinen puoli on konan kahtomatta. Öljyt, leivät, voi saatanaa. Miksi me ollaan näin kuseessa? Maapähkinä voi. Kahvite joo. Jopa joo. Tämä on tieltä, kun saatanko kauppa, tai niinku tuo... Tieltä koo tukku niinku tänne pihalle. Tuossa äsken kun tuli sitä voittoa niin paljon, niin tavallaan se sitten kostautuu, kun hyllyt pitää täyttää. Vaikka ne on mekin täynnä, mutta... Ne pitää olla kai täynnä. Nää nyt kuitenkaan, että ei oo niinku järkeä niinku laskeekaan niinku hyllyjä tyhjäksi, koska... Se pelissä ei vissiin mitään semmosia muuttujia, että voisi olla vaikka joku toimittaja niinku... jättää toimittamatta tuotteen, eli ei oo mitään tavallaan syytä olla pitämättä hyllyä täynnä. Oikeassa elämässä ne saattaa niinku tyhjentyä, koska... voi tulla joku ongelma toimitukseen tai... ynnä muuta. Tai sitten tuote vaihtuu, niin myydään loppuun. Tämmösiä just. Kyllä yleensä hyltä aika täynnä on sitten. Se ei oo mitään ongelmia muuta. Mutta joo, siitä. Maitto, hunajamuro. Kylläkin kassakone ainakin kyllä kohta niinku leikkaa kiinni tällä. Tänään kuuntelen täällä. Noin. Paperi, valkaisuaine. Loputon suo tämä kyllä on. Meillä kohta miettikää, me laajennuttaan kohta vielä. Okei, joo. Kyllä se on selvästi, mutta tämä kassahomma on niinku... Nyt näyttää silleen oikeesti, että...
on laajennus niinku lisää asiakasvirtaa jonkun verran. Niin jotenkin sillä tavalla se, että tämä peli jotenkin koodattaa selvästi. Joo, olikin tämmönen. Tuossa oliko... Kolme, okei, no. Ei mitään. Tämä on vaan viettänyt hyllyyn. No se olikin täynnä muuten. Okei, loput tänne. Noin. Nyt voi rentoutua hetki. Tässä muuten maksu sen laajuus. Voitais katsoa saman tien sen. Eikä hetkinen, meidän pitää katsoa tuo pankki, että meillä on lainamaksu. Joo, se on myöhässä. Voi paskaa. Tuoki. Niin, routti. No kyllä toi nyt rahat riittää. Osittaa saman tien se. Vaikka nyt tavallaan vähän tyhmä ostaa kauppaa auki, mutta... Ai se just aukesi tähän. Voi vitti, tuo on tosi järjestävää. Mä en tykkää tosta yhtään. Tuo on paska. Mutta okei. Voi nyt tämä vielä olla tämä laatiko. Ei nyt niinku kosketa mihinkään vielä. Aika isompi, niinku palasi kyllä laajentaa tää. Eli joo. Kyllähän, hei, kyllähän käyvän kaupassa. On muuten lyhyt jätki. Ei mulla muut. Kun saa 5-senttinen kääpiä, joo. No pitäis niinku miettiä, mitä mä tuonne laitan tuonne perälle. Tavallaan nyt tämä öljy vois ainakin siirtyä. Laittaa pesä nyt tähän. Mä nyt tavallaan tässä niinku, vähän niinku mallailen tässä. Ei muuten mennyt keskelle tuokkaan. Eli valoa pitäisi hommata myös. Tietenkin se on tärkeä osa, että aina kun laajata, niin valot pitää muistaa. Tosin tuohon nurkkaan kyllä mahtuisi hyvin jotain niinku... Minusta kasvattu tyhmä laittaa tänne perälle, että se on tässä oven edessä. Tai nyt saa tästä maata sitä pois. Ja pottuhylly saadaan pois. Eli tavallaan kun sä mietit tän, niin... Mä voin aina potut voi olla ihan nurkassa. No. Miks se jää tuolle satanan seinästä 2 metriä ulos? Noin. Sitten niin, tavallaan tulisi uusi yli tulisi tähän. Niitä tavallaan näin. Ja sit tulisi tuohon yksi hylly tähän. Mutta ei, se ei mahu vaan tuohon. Ei oo todellista. Se tulee niinku ulos jää tuo. Tuli se ei kyllä paljon jää. Ei vittu. Pitikin mennä säätämään taas. Se ei niinku käy yhtään tuohon tuo. Mutta oliko niinku täällä ei ollut seinässä, mutta sitten tämä niinku taas blokkaa. Ehkä mä voin tavallaan syödä sen tästä, kun mä teen tälleen. Tää tavallaan kulma jää tavallaan tähän. Se ei peitä tää hyllyä. Se pitää tavallaan vähän taktikoida tätä.
En tiedä, kun täällä on semmonen tyhjä rako. Niin, joo, en tiedä. Olis se, vois kyllä niinku tahalleen kyllä peittää sillä tavalla. Ja tälleen tämmöset välit jättää tahalleen tähän. Onko tossa kai mitään järkeä, kun muullakaan jotain välejä jää joo sitten. Okei, okay. Me pitää oikeastaan niin mitään tavallaan. Hyllyt huutaa tyhjyyttä. Tavarat on tilaamatta, mutta... Tämä on aina kun tämmöstä uutta tekee, niin mä menen ihan sekaisin tämän kauppa. Eihän se on niinku pakko tuohon laittaa mitään, mutta... Voisi niinku tälleenkin tehdä, että... On vaan niinku ihan tälleen. Ei, jotenkin tämä on niinku... Jotenkin ihan rihtee tämä on niinku... Joo, joo. Mä toki osaa sanoa mitään tähän. Mä skippaan päiväkutsia kuitenkin nyt. Mitä... Eikö niin 22 liian kallista, no niin, se oli mielenkiintoinen. Suola on laskenut, suolan hinta. No, sekin on tippunut niin paljon sitä, kiitoksia vaan siitäkin. Elikkäs. Nyt tässä ei niinku mitään tehdä muuta, kun katsotaan tää hyllyhomma. Mä oon tainnut kaveritten täyttää hyllyt. Joo. No. Siis tää nyt pesuainehomma voi olla täällä pedällä myös. Tääkin tuli tyhmään paikkaan kyllä tuo laajennus mun mielestä. Jos tuo on tuossa. Mä tulee myös tänne tämä pesuainehylly. Joka ei sitä kuitenkaan yhtäkkiä mä huut tänne vai? Ei saatana. Kaikki nyt irti vaan. Mäkin on tavallaan niinku tossa niinku missä se voi olla tossa reunalla. Varmaan aloittaa tosta niinku. Laittamalla tämä tänne ihan reunaan. Se on niinku tavallaan tossa maksimi mitä saa. Noin. Se on siinä. Ja mä laitan tämän tähän tälleen. Ei se näytä kovin tyhmälle tuo. Tää tavallaan, mutta tää sitten peittää tuolla. Mutta. Yritetään saattamaan niin kuitenkin järkevästi. Miten voi ollakin näin vaikeita kuin kaupan niin kuin järjestäminen? Niinku ihan mahoton homma. Noin. Sitten potautu tänne nurkkaan. Näin. Nyt se on tavallaan ok mulle tuo. Mutta tosi tämmönen pitkä linjasto tässä. Tavallaan niinku... No tuolla, että se blokkauttaa niinku hyllyn reunaa. Tänne on laittaa, se näyttää, että me pitäisi niinku laittaa tavallaan niinku tähän oven viereen. Sekä just tavallaan symmetrinen tuo. Tänne nurkkaan laittaa. Noin. Tämä niinku tavallaan niinku loksahtaa paikalle, niin tästä niinku tämä on ihan hyvin hyvälle näyttää. Ei se on niinku tavallaan ongelma, mutta tätä tullaan kauppaan sisälle. Haettaanko se, että se blokkaa tuo? Ei se nyt periaatteessa haittaa, mutta olisi kiva, että se olisi niinku tavallaan niinku näköesteitä.
No nyt tämä kauppa on tavallaan... Nyt tavallaan on niinku tähän mennessä valmis. Tää kyllä silti voisi niinku siirtää. Ei se nyt niinku tavallaan... Et ei niinku paljon tämän niinku tänne... Niinku tavallaan tuo riittäs. Eihän se tuolla liikalla nurkassa oo. Ne on niinku potit kyselle, miten saako se sitä vai ei. Ne ottaa sen vaikka vakiisin sieltä. Okei. Onko se joku reikä tullut tuonkin? No niin, perkele. Ei sitä vissiin saa paremmin, okei. Hei, menepä sitä nyt hyllyltä pois. Vieläkin se blokkaa vaan, mutta se ei nyt tyytti, kun täällä nähdään nämä hyllyt täältä. Ja kun tullaan kauppaan, niin nähdään, että tulee tavaraa. Eli joo. Nyt tähän sitten tavallaan... Voisi jopa laittaa nyt tähän kolme kassaa tälleen pitkittäin sitten. Ja siitä pakastimet tähän. Tästä laittaa yksi kassa tähän eteen. Tavallaan se blokkaa tämän tavallaan kulkuvalle, mutta tässä pitää nyt kuitenkin kaupassa kiertää aina tavallaan. Ei nyt sille ongelma oo. Mutta joo, täällä on kaikki niinku ihan loppu taas. Hän selvitti kuitenkin tästä niinku, nyt tästä järjestelystä. Ainakin omassa nyt päässä on niinku tavallaan... Tuukko siisti. Niinku ok. Uroja. Ensi jaksoista otetaan lisenssejä lisää. Nekin on taas sitten omaa työmaa. Ja mitä otetaan ja... Kun otetaan, niin pitää laittaa varastoja joka paikka niitä talteen. Eikö vaan hyllyt tyhjäksi tai täytteen? Täyttää nyt pari hyllyä, sitten laitetaan kohta video kiinni. Mutta tosissaan huomenna jatkuu ja... Lisenssi on ja laittakaa kaupasta kommenttia, mitä olette itse tästä kaupasta mieltä. Tosi tuonne perälle nyt saa yhden hyllyn. No periaatteessa, mutta ei se kannata laittaa mitään sinne. Nyt tavallaan se kotaulu tai joku kävisi, joku pelikone tai joku tämmönen syvennys siihen. Mutta itse niinku tykkään, se on kuitenkin semmonen hyvän näköinen. Linja pysyy samana kaupassa. Tässä se pakkanen ja se kasvaa varmaan jossakin vaihdetaan toisinpäin sitten. Mut se on se sen ajan murhe onneksi. Tää oli takia ainetta, nui. Päätän sitä kaksi sitten, joo. Enkö tilannut? Näisikö mä yhtään niitä? Yhden, joo, ei mitään. Taas joku hävistus tän hyllystä. Ottiko se just käteisen? Tais ottaa, joo, mutta... Kiitoksia kaikille. Me nähdään taas huomenna. So hei hei. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaihtaa. Leipä jonon kautta. Aatoksissa leikä vaan. Kohta taas kapuita taas. Paskas housusta vaihtaa. Leipä jonon kautta.